tää Tamelissa on ihan mitä tahansa. On Tiibetin matka, on Burman viisumi, on rahanvaihtoa, löytyy hierontaa, valokopioa, sveitsiläisiä leivonnaisia, mattoja, rättejä, hattuja, veitsiä, suitsukkeita. On äijää tarjoamassa jotain trekkireissua. On jalokivi, safkaa, musaa, rahtipalvelua, kaikkea löytyy. Tää Tamelista saa ihan mitä vaan. Siis mitä täältä ei saa, ei tarvii ihminen. Tänne on tosi helppo jumahtaa. Hi, my name is Jarno. I'm 27 years old. I'm from Holland. I started my trip in Mumbai. When I was in Pushkar, I was tired of the bus and I started to cycle. Now I'm here in Kathmandu. My next destination is going to be Tibet and I'm probably 1.5 years on the road. Tää Tamel on ihan kiva mesta tavata muita backpackereita, mutta häsläreitä täällä kyllä riittää ihan pienestä pojasta isoon vanhaan vaariin asti. Mä tein pienen tilastollisen tutkimuksen tässä, näin kävelin tätä katua 5 minuuttia. Tänä aikana mua houkuteltiin 18 eri kauppaan ostamaan vittu burkhaveitsiä, rättejä, mattoja, vaikka mitä. Mulla yritettiin pushata todella tiukasti korkealaatuista ganjaa, polakkaa, pirtsaa, obaa, ihan mitä vaan, saa dajun sekaisin. Sen lisäksi mua houkuteltiin johonkin 3 eri hotelliin. Mulla yritettiin mennä matkoja ihan minne vaan, tyyliin Jungle Safarista johonkin vuoristokeikkaan plus Bangkokin lentoja, ihan mitä vaan siis todella. I'm very cheap, no sir. I'm the look picture. I'm making for you look, sir. No. Jep, mä oon alkanut pikkuhiljaa kotiutua tänne Nepaliin. Tää on Full Moon, yksi meidän vakiomesta. Tää Tamelis. Tää tulee vietettyä aika usein kosteita, pitkiä lärvi-iltoja, hyvän musan parissa. Eli ne tulee aika kalliiksi silloin tällä. Muuten täällä eläminen on todella halpaa. Siis meidän päiväbudjetti on tällä hetkellä 10 euroa, joskus jonain päivä menee 15. Mutta tää selvii todella ihan tyyli 5-6 eurollakin. Me maksetaan asumisesta tällä hetkellä 2 euroa yö, aamupala on 50 senttiä, hyvä safka euro-1,5, eli ei juuri mitään. No moni varmaan kiinnostaa bisse, eli semmonen iso leka, joka on suurin piirtein 2 suomalaisen olutpullon kokoinen leka tuontiolutta, maksaa 9 markkaa eli 1,5 euroa. Ja rööki 5 markkaa eli vajaan euron. Eli paheitakin täällä pystyy harrastamaan erittäin edullisesti, mikäli niitä joku harrastaa. Mehän emme harrasta tietenkin. Eli rahat on tähän asti riittänyt. Ei ole tarvinnut vielä kaivaa timanttia esiin hauiksesta. Siinäkin saralla mennään ihan mukavasti. Ja tervetuloa Madventures-kokkiohjelmaan makumatkalle maailman yrjättävimpiin keittiöihin. Tänään valmistamme perinteistä Nevari-heimon ruokaa puhvelin daijusta ja pershanuri hännästä. Hankittuamme nämä tuotteet edulliseen hintaan siirrymme paikalliseen gourmet ravintolaan valmistamaan herkkuruokia ja syömään daiju. No niin, ollaan päästy kaikkein pyhimpään, eli aidon Nevarin ravintolan keittiöön. Täällä, kuten näette, tossa höyryää lampaan keuhko. Hyvin tyypillinen, miellyttävä ruoka-aine Nevari-heimon tapaan. Mutta tää meidän puhvelinpää, se on nyt valmisteltu, eli puhvelinpää ensin pilkotaan, hakataan vasaralla, aivot kaivataan esiin. Otetaan naama irti, naama pilkotaan. Otetaan kurkkutorvi, hakataan kappaleiksi. Aivot on kaivettu aivokopasta.
silmät revitään ulos. Sen jälkeen ne kääritään silmäsuoniin ja ympäröivään lihakseen ja vedetään narulla suppuun, jottei ne hajoa, koska ne keitetään. Eli tällä hetkellä tuolla höyryää aivot. Sitten me ollaan valmistettu naamasta ja silmistä ja muusta mössöstä, mitä siitä nyt irtoaa kurkkutorven kappaleista. Tuommoinen herkullinen karri. Siihen lisätään nimittäin suolaa, erilaisia karripaudereita, inkivääriä, valkosipulia ja katon tuosta lunttaan, chilitahnaa. Jep. Eli niistähän karri ja ne paistetaan. Siellä valmistellaan tällä hetkellä sipulia. Kuulotellaan tätä meidän herkkuruokaa varten. Joo, aivot kiehuu siellä. Niitä keitellään semmonen 20 minuuttia suolavedessä ja vähän laitetaan karria mukaan. Ja tässä kuten näette on puhvelin korva. Semmoista tärykalvoa löytyy. Ja puhvelin kieli. Vasikalta on kieli leikattu irrotteen. Nämä valmistellaan vähän myöhemmin. Nämä tehdään silleen, että ensin keitetään korvat ja kieli. Ja sitten lisätään tohon herkulliseen karritahnaan paistaen. Odotan innolla, miten hyvä herkullinen ateria tästä syntyy. Kukuralai kutti makutti, piiralolai suuri. Kukuralai kutti makutti, piiralolai suuri. Patsi patsina, au patsinan parikko China. Patsi patsina, au patsinan. No niin, aivon kappaleita roudataan pöytään. Aivan muikeaan näköistä. Silmät! Keskeltä kumpujen mullastamaan kylmä silmä tuijottaa. Vedetään lärvit lärviin. Tässä on aivoja, silmät, kieltä, korvat. Tässä on niin sanottu lärvikurry eli naamakurry. Eli tää on siis lehmän feissistä tehty kari. Buffalon naamakurry. Joo. Ja häviäjä. Me otetaan nyt skaba. Kumpi joutuu safkaamaan aivot ja silmät ja kielet ja kaiken tää shaitin. Ja häviäjä, joka häviää kivisakset paperit pelin, tulee olemaan se, joka vetää naamariin noi jutut. Eli homman nimi on se, että meikäläinen on tässä ollut about 7 vuotta vege. Mä oon vetänyt välillä kanaa, kuten myös Frankie Boy, niin kuin näitte. Mut hyvin harvinaista on se, että mä syön lihaa. Joten tää on todella kova hetki mulle. Jos mä häviin tän pelin, mä joudun vetämään silmiä, mä joudun vetämään aivoja, mä joudun vetämään BSC-kamaa, sit mä delaan tähän. Mut siikataan. Mä odotan sitä todella paljon. Mä toivon, että Tunna hävii tässä kaban, koska... Ei muuta kuin skabaan nyt. Mä haluan, että syö aivoja Kreutzfeldt Jakobin tapaan. Okei. No niin, ota. Okei. Muista pidetään itse. Okei. 1, 2, 3! Elikkä minä voitin niin kuin aina. Go for it. Tää on kova paikka. Tää on todella kova paikka nyt. Ekaks silmät. Pakko vetää pajari tähän kärkeen, että pystyy. Lisävarusteena mulla on oksupussi. Kärppä kurkistaa kurkusta pihalle, niin se pitää heittää tonne pussiin. Koitetaan pärjätä. No niin, tää mulkoileva silmä. Kelatkaa, että tää oli vielä tänä aamuna puhveli, joka iloisesti kirmaili laitumella ja aloitti hommat. Armeijan luonnonmuonakurssilla Sissikomppaniassa neuvottiin, että poron silmät on hyvin vitamiinipitoisia, jota toivottavasti tääkin on. Vittu oli painetta silmässä. Herran Jumala sentään. Multa nyt vittu mä oon kusessa. Vittu tää on. Kattokaa nyt saatana mitä suonia siellä on. Nörtti vittu, syö se silmä nyt. Ne helvetti. Kädessä! 1, 2, 3. 2, 3, okei. Paperia saatana.
Siellä on silmähermoja. Silmäsuonen kappaleita, jotka narskuu hampaan erittäin epämiellyttävällä tavalla. Ei helvetti. Se on tuolla poskipussissa nyt venhaamassa. Se on tehty enempää mä kuin silmää syö. No niin, seuraavaksi on aivot. Siinä on aivoja. Nyt ottaa Riku aivonpalan. Kreutzfeldt Jaakobin tapaan. Diggaat sä aivoista? Tää maistuu niinku ehkä maksapasteja. Kieli. Vasikan avosuu kieli. Hirti revitty, pöytään laitettu, makupalan kieli. Menkää jos vasikoit muista, Riku syö kieli. Tää on hyvä. Todella hyvä. No mennä, neiti. Niin seuraavaksi vuorossa puhvelin korva. Voi vittu, se on luunpala. Korvaluu, ehkä jalustin. Really good. Hei, super. Ootko valmis, Riku, syömään naamaa? No, siis mieli vaan juoda bissejä raksiin. No niin, hyvät naiset ja herrat, hyvät katsojat ja pellet. Tässä on feissi, eli naama. Ei helvetti. Eli kasvot. Vähän stroganoffilta. Olisiko poskipää? Mitä veikkaat? En tiedä. Perunaa. Maistuisiko peruna? Sä et saa, mä vedän. Kyllä mä sanoin, että sä et oo enää nössä, sä oot neiti. Passi röökiaski tänne, saatana. Homma on hoidettu. Enempää en syö. Oliko väkevät mätöt? Kadun ylittäminen täällä Aasiassa voi olla välillä aika hektistä ja aika vittumaista. Ei oikein tiedä, että mistä tulee mitäkin ja ketkä väistää ja ketkä tulee ja ketkä menee. Mutta tästä tulisi muutama vinkki. Ei ota joku paikallinen heevo mukaas, lähde sen mukana ylittämään katua. Kato kuitenkin kummallekin puolelle koko ajan. Ja näin se taittuu aika hyvin. Ei tarvi itse tsiikailla. Mut tässä on semmoset käryt ja kärtsät täällä Kathmandussa ja aika kovat pakokaasut, että nyt on hyvä saada vähän raitista ilmaa ja päätettiin lähteä tonne Chittavaniin trekkiä odotellessa luonnonpuistoon vähän viidakkomeininkeihin. Lähdetään ostaa Dösa-lippuja. Simshime pani ma jangle ma karza ki jindegan ma Shimshine pani ma jangle man karza ki jindegan ma. Eli ollaan viimein päästy tänne Chittavanin luonnonpuiston aitojen sisäpuolelle. Tämä on yksi Aasian makeimpia luonnonpuistoja eläimistönsä suhteen, nimittäin täältä löytyy tosiaan kullin luikauksen päässä taustalla on aika jännät fiilikset. Tuossa nimittäin hengailee lauma bengalin tiikereitä. Sitten täällä on villei norsuja, villisikoja, erittäin aggressiivisia eläimiä, villei kanoja ja kaikkea muuta käsittämätöntä. Eikä mennä huomenna vähän väijyyn niitä. Näin olisi tarkoitus. Täällä on vielä vähän kylmätyöt, vaikka tää onkin tässä Tasangolla ihan Intian rajan vieressä. Mutta mikäs tässä terassilla, shaali päällä, intialaista viskiä kädessä. Ei huono. Lähdetään huomenna kattoo sauruksia ja sarvikuonoja. No niin, kello on aamu 7, ollaan viidakon laidalla. Mukana on meikäläinen, 2 fanttia, 2 alkuasukaskuskia. Tarkoitus on edetä skutsi halki, hakee jeepit ja jatkaa sen jälkeen matkaa. Saa nähdä mitä tulee eteen. Taitaa olla kaveri kanssa nauttinut eilen vähän pitkän kaavan mukaan. Näyttää olevan yhtä kova jano kuin meikäläisellä. Eikä ihan vähän. Raikas ilma parantaa kaiken darran. Tässä on jotain mystistä ja maagista. Ehkä se on jonkunlainen yrtti. Taidan tietää mikä yrtti.
Sarvikuono. Toi yksisarvinen ei ole ihan niin vittumainen etus kuin kaksisarvinen Afrikan sarvikuono, mut eräänlainen lipponen kuitenkin. Ja kun mä norsunkaan liikkeellä, niin mulla ei ole mitään riitaa ton kanssa yleensä. Ilman norsua vähän hankalampi paikka. Se villisika tonkii. Se oli huvittavaa, kun tultiin tähän purolle, niin se kävi aluksi tossa vähän päälliköimään ja keulimaan. Tuijotteli meitä vihasen näköisenä ja kelaset käy päälle, mutta eihän siitä ole mies. Sika jatkaa syömistä ja otetaan pari hörppyä ja mennään kohti jeepeille päin, nimittäin alkaa tulla vähän kiire. Kuninkaallinen Bengalin tiikeri. Tuoreet korkeintaan 2 tuntia vanhat jäljet. Ylittänyt joen, jatkanut pohjoiseen. Jeppi juttu jumalauta mutaan kiinni. Tiikeri on mun perässä. As you can see, the natives are getting restless. Ja kaiken tämän lisäksi tässä on 2-3 metristä elefanttiruohoa ympärillä. Koskaan tilanne sarvikuono suhahtaa ohi. Tilanne on äärimmäisen tiukka. Pitää vissiin käydä hinaamasta yksin ilmoitusta. Ei tästä tullut vasta aika paskaa. Tässä on aikaa korkeintaan muutamia 10 minuuttia. Mä voin luottaa noihin. Pakko lähteä menee. Chittaillaan täällä Dösan katolla, koska tää on parempi keino matkustaa silloin kun on kuuma. Kamat pysyy seiffisti tossa vieressä. Samalla täältä näkee todella hyvin maisemia. Varo Riku! Eli ainoa juttu mitä tässä pitää varoa niin kuin äsken oli, niin on noin voimalinjat, jonka Riku ja myös minä äsken meinasin saada päähäni. Se nyt on ainoa ja sitten noi puut ja systeemit ja muut. Nyt mä myös sinun Ari, kun panisin päätä vähän alaspäin, koska nyt tulee aika kovan näköisiä voimalinjoja tuolta. Joo, täällä näitä parturiliikkeet riittää joka kadunkulmassa. Tämmöisiä pieniä kojuja, tapiseerattu kauniiden intialaisnäyttelijöiden kuvilla ja pari äijää yleensä hommissa. Parilla markalla saa fleda-ajelu ja parra-ajon taatusti puhtailla partaterillä. No mä tulin nyt ajelemaan letin, ettei luultais hippiksi. Mutta seuraavaksi ollaan lähdössä trekkaamaan. On nimittäin täysin järjetöntä tulla Nepaliin eikä mennä tutustua vuoriin, joten me lähdetään tietenkin vuorille. Ja meidän suunnitelma oli mennä klassiselle Everest Base Camp trekille. Mut kävikin niin uskomaton munkki, että toissapäivänä maalaiskapinaaliset räjäytti Luklan lennonjohtotornin 1000 pillun päreiksi. Joten meillä ei ole mitään asiaa lentää Luklaan, eikä niin ole päästä Everestillekään. Mut ei siinä hätää, täällä riittää näitä hienoja vuoristomaisemia ja kansallispuistoja, joten me lähdetään Annapurnalle metsästään jetiin. Katsotaan, missä jeti luuraa. Huomisaamuna herätyskello 6.00 ja lähtö Dösällä Pokkaraan, josta matka Annapurnalle alkaa. Täällä ei tarvitse selailla hymyä eikä seiskaa niin kuin Suomessa. Ihan törkeä hyvän näköisiä kissoja edes koko ajan. Ei tulisi mieleenkään lukea mitään lehteä. Tää menee ihan överiksi. Koko ajan tulee lisää erilaisia tapahtumia. Tää on mahtava homma se. Jos ei niinku mitään muuta syytä keksi tulla Nepaliin, niin tässä nyt on ainakin yksi. Ja meikäläisellä yksi hyvä syy tulla takas.
niksautellaan ja naksautellaan paikat kondikseen vielä kauken päälle. Mä en tiedä mitä tässä seuraavaksi tulee. Ehkä tulee vielä joku mimmi tuolta takahuoneesta pöydän alla. Ai. Päästiin just ennen auringonlaskua tänne Birenthantin kylään. Sitä ennen fiksattiin tosta naapurikylästä pari pientä ja pippurista kantajaa mukaan. Nimittäin huomenna ollaan lähdössä aamutuimaan kohti Annapurna Base Campia. Ja korkein kohta on siellä Annapurna Base Campilla vähän yli 4 tonnissa. Retkikunta lähtee kuolemaan halveksuen etenemään tuohon suuntaan. Annapurna Salt. Sitä ei voi ylittää, sitä ei voi alittaa, se kierretään. Pistää väsyttää niin järjettömästi, ettei. Me oli tarkoitus lähteä tästä vielä eteenpäin, mutta retkikunta jumahti tähän Bamboo Lodgeen, koska rupesi satamaan. Mutta musta tuntuu, että se ei illan mittaan tule hirveästi haittaamaan. Lumi sulaa aika kovaa vauhtia. Toivottavasti pyörit ei pyöri päälle. Kuusi trekkipäivää takana ja tänään Annapurnan perusleirissä. Ei voi muuta sanoa, kun kattokaa näitä maisemia. No mä en voi vieläkään uskoa, että mä oon täällä ylhäällä. Koko matkan tänään mä oon kironnut jokaisen paperossin ja jokaisen viinamukillisen, jonka mä oon kiskonut kitusiin viimeisen vuoden aikana. Niin mä en todella vieläkään usko, että mä oon tänne selvinnyt. Koville se otti. Mä luulen, että mä oon jossain leffassa tai TV-sarjassa, jonka oikeassa elämässä. Niin mä oikeesti ollutkin TV-sarjassa. In